to Freddy. Jalkaan napsat. Jalkaan kaku, että on napsat. You're in the bullet's way, the white death pain, say goodbye! Why are we still here? Just to suffer. Kiilota kaikki kolikket, niin saat rahea. No mitä on paras perkki? Ei kysymystäkään. Nomiteriä kannattaa käyttää jokaisella Survivorilla, sillä siitä hyödyllisempää ei olekaan. Nomito on jumalten keksintö ja en ole ollut onnellisempi sen jälkeen, kun löysin kyseisen perkin Instant Rank 1. Hyvä, kun 2,5 tuntia, no se. Tässä tulee ihan vitusti pelottua äkkiä. No vittu kehtaa, tiipäkää! Tiedätkö kuinka vittu paljon sä menet kellariin ton takia? Sä et mekkyä kellariin, kun sä kuolet tähän. Kerras muuten, hei, mikä? Gari! Ai vittu, mikä juke! Ai vittu! Easy, Juke. Missä se on? Ai vittu, come on! Mä yritin vittu taskulampulla vetää sitä. No, mä oon me piloon. No. Mä näin sen ansan, mut sitten mä menin siihen! Ai vittu! Kiitos ystäväiseni. Ei saatu tehtyä. On muuta kuin kattaa kuin tuolla. Kattokaa, kun mä karkaan ensimmäisellä. No mitä? Vittu on ihan oikein!